Terveisiä Kuha-kanavalta ja Lappajärveltä. Täällä on juuri tuore Kuha 700 luovutuksessa. Siinä on alumiinipulpetti. Yamahan 60 tarjoaa voimat. Alumiinilaatikossa on pensat ja sähköt. Sitten tässä näkyy tää pulpetin. Tää on helppo asennella ja on hyvä korkeus ja sitten voi korkeutta myös säätää. Samoin tuo venetuoli on korkeussäädettävissä. Ja tämähän on tosiaan Kuha 700, joka on 7 metriä pitkä ja 1,9 leveä. Ja täällä on tämän veneen erikoisuus, eli tiukka V-kulma on täällä keulassa. Pohjalinja käy, kölilinja käy 2 metrin kohdalla 20 senttiä alempana. Ja sitten köli menee tuolla 8 asteeseen tuolla perässä. Siitä tulee vakaus ja tää leikkaa tosi hyvin aallon. Ei ryskä, ei jyskä. Ja on sitten tietysti pitkä vene, menee 2 aallolle järvikäytössä. Mutta tosiaan tuolta näet kuhavene.fi. Katso sieltä lisää ja ota yhteyttä.